Tervetuloa Innovaatiostudion pariin. Me ollaan aiemmissa jaksoissa oltu pienellä matkalla. Me ollaan menty innovaatioista startuppeihin, käyty vähän korkeakoulustrategian parissa ja päästy ruokaprovinssiinkin syventymään. Ja tällä kertaa aiheena on alueen vahva teknologia- ja teollisuustekeminen sekä niiden yritysten ympärille muodostunut verkosto. Ja koska tämän innovaatiotoiminnan ekosysteemisopimuksen tavoitteena on vahvistaa alueen valmistavaa teollisuutta, edistää automaatiota ja digitalisaatiota, niin totta kai mulla on täällä keskustelukaverina Mattila Jukka tuolta Seamkilta. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Sä edustat tosiaan Seinäjoen ammattikorkeakoulua ja toimit siellä erityisesti digitalisaation ja älykkäiden teknologioiden TKI-tekemisen parissa. Niin millaisena sä näet valmistavan teollisuuden ja teknologian kentän innovaatiotekemisen erityisesti täällä Seinäjoen alueella? Täällä Seinäjoen alueella TKI-toiminnan osalta erityisesti yrityskentässä vahvasti painotus on uusien teknologian, kuten tekoälyn, kestävän kehityksen, digitalisaation osalta, muun muassa teollinen internet, datan hyödyntäminen. Kaikki nämä teemat ovat edelleen hyvin ajankohtaisia alueen yrityksissä ja niin myös meillä Seinäjoen ammattikorkeakoululla. Joo, eli ne on semmoisia teemoja, mihin tällä hetkellä erityisesti keskitytään innovaatioiden Kyllä. luomisessa. Joo. No, tämän innovaatioekosysteemin tavoitteena on aika monia asioita. Synnyttää uutta liiketoimintaa, kehittää tuotteita ja luoda innovaatioita ja niiden kautta luoda kasvua ja kilpailukykyä tälle alueelle. Ja ihan suomeksi sanottuna luoda siis uutta bisnestä, niin millaisin askelin tai millaisen osaamisen kautta sä koet, että me voitaisiin alueena saavuttaa tämä tavoite kasvusta ja kilpailukyvystä? Yritysten näkökulmasta varmasti helpoimmat askeleet on lähteä ennakkoluulottomasti ja aktiivisesti näihin erilaisiin TKI-hankkeisiin mukaan, mitä me Seinäjoen ammattikorkeakoululla vedämme, tuoda omia tarpeita avoimesti esille ja myöskin ottaa ennakkoluulottomasti erilaisia mahdollisuuksia vastaan näiden hankkeiden kautta. Siellä on liiketoiminnasta ja digitalisaatiosta ja kestävästä kehityksestä ja muihin näihin avainteemoihin liittyen monenlaisia hankkeita ja toimenpiteitä, mistä yritykset saavat ihan suoraa konkreettista hyötyä omaan liiketoimintaan. Totta. Ja me halutaan vahvistaa alueen teknologia- ja teollisuusekosysteemin kilpailukykyä, mutta se vaatii toki kaikkien panosta, eli laajaa yhteistyötä, jossa on mukana niin yritykset, kehittäjät kuin TKI-toimijatkin. Niin, miten sä koet, että eri toimijat voisivat olla omalla aktiivisuudella edistämässä tämän tavoitteen saavuttamista? Minkälaista roolia koet, että kehittäjät voisivat ottaa tai oppilaitokset, TKI-toimijat tai yritykset? No, yritysten tietysti varmaan tärkein kehittämistoimenpide yrityksen osalta on investoida niihin TKI-toimintaan, uusiin innovaatioihin ja siihen kehittämistoimintaan. Ja me Seinäjoen ammattikorkeakoulun ja muiden korkeakoulujen puolelta ja oppilaitosten puolelta sitten taas tuotetaan sitä uutta osaamista, joka tukee tätä tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoimintaa yrityksissä. Totta. Ja meillä on tärkeä kehittäjän rooli taas sitten tarkistaa, että yritykset löytävät teidän luo näiden omien kehittämistarpeiden osalta. Meillä on ehkä sellainen rooli sitten tässä kokonaisuudessa. Kiitos tosiaan keskustelusta ja konkreettisista vinkkeistä. Niihin on varmaan hyvä tarttua. Ja kiitos myös, että sä olit seuraamassa tätä innovaatiostudiota. Muista katsoa myös aiemmat jaksot. Ja tsekkaa ihmeessä myös Pitsauksesta bisnestä tietoiskut, jotka kertoo alueella tehdystä tutkimuksesta. Niissä on ihan konkreettisia vinkkejä, miten kehittää omaa liiketoimintaa. Ei muuta kuin nähdään taas.